Kato, morjesta, en meinannutkaan huomata teitä siinä. Tosiaan, mulla oli semmoista ilmoitusmuutosta asiaa, että täällä Yhdysvaltain kaskanavalla ei oikein mitään kontenttia ollut pitkään aikaan. Mutta nyt onneksi kesä koittelu, niin pitäisi tehdä asiaa viimeinkin muutos. Eli mä koitan tänne kanavalle aktivoitua vähän. On tullut lyhyitä koeajoja, lyhyitä esittelyvideoita, lyhyitä, varmaan ihan meemeilyvideoita, en mä tiedä mistä mä sanoisin. Täytyy tehdä kaikennäköistä kivaa, hauskaa ja semmoista rentoa settiä. Jos et ole ennen katsonut tätä Yhdysvaltain kaksikanavaa, niin tämä perustuu siis aika pitkälti Yhdysvaltain yksi kanavan ylijäämään. Eli tänne tulee julkaistua kaikkea vähän, ei ehkä niin välttämättä niin quality contentti, niin laadukas contentti, mutta täällä on vähän semmoinen leskeen ilopiiri ja kaikilla on hauskaa. Ei minä, mennään näillä ja palataan jokin päivän uuden videon merkin sosiaan. Tää oli vaan lyhyttäinen ilmoitus. Mä lähden nyt, kuulkaas, Mersulla jatkaa matkaa. Moro!